Tässä Suomessa valmistettu Valtra T234, meidän uusin malli. Suunniteltu pohjoisiin oloihin, olipa nopeus mikä tahansa. Nyt voi tulla. Juu, Nyt voi tulla. Tätä 28 keskinopeus. Olisiko mitään järkeä ottaa tää eka veto uudestaan, saadaan siihenkin yli 130 nopeus, niin saadaan reilu tulos. Sata 30,165 keskinopeus. Kahden viimeisen veron keskinopeus 130,165. Eikö se ole ihan hyvä? Kiitoksia. Se on siinä. Kunnon kamppeet ja kunnon vehkeet. Kyllä kuljettaja. Joo. Mä sanoin. Oliko se nyt parempi? Joo. Ei nyt ole mitään. Hyvin sujuu, että ensin tietenkin, kun ei ollut ihan ajua, että mitä ja miten lähtee ja kuinka pitoo, kun on nolla keli, mutta kyllä rengas toimi hienosti ja kyllä traktorikin todella hyvin. Kyllähän se aina mieltä lämmittää kuitenkin. Mäkin olen autolla joskus tehnyt joitain maailmanennätyksiä ja nopeudessa ja jäällä nimenomaan, niin nyt eka kertaa traktorilla, niin veikkaisin, että ei se kuitenkaan tähän jää, mutta tää oli ihan hieno.